kaikille, se on Huvittelija tässä ja tervetuloa seuraamaan mun ensimmäistä My Dayta. Mä oon just lähdössä pyöräilemään, sillä mulla on ihan pian kokous, mihin mun pitää osallistua. Mut en kerro minkä kokous ja millainen, mutta mun pitää lähteä sinne nyt pyöräilemään. Ja tosiaan ajattelin ottaa teidät tähän päivään mukaan, koska tänään tapahtuu aika paljon asioita. Joten tervetuloa mukaan seuraamaan tätä päivää. Joo, Elokololla ollaan ja kohta alkaa tuo kokous ja sen ajaksi mä en laita kuvausta päälle, että saadaan kokoustella rauhassa, mutta palaan sitten kun kokous on ohi tämän videon pariin. Juu, kokous on nyt hoidettu ja nyt mä lähden sitten uimaan kohta puoliin ja nähdään sit uimahallissa. Oli ihan mukava kokous. No niin, treeni on tehty ja nyt mä lähden sitten kohti kotia, mutta seuraavaksi haetaan pizza. Se on mun sunnuntai ruokani. Kiva mennä nyt hakee viikon kohokohta. Mut joo, treeni meni ihan hyvin. Uititreenihän se totta kai oli ja nyt sitten kohti illan touhuja. Joo, nyt on treeni takana ja tossa kun tulin treeneihin ja nyt äsken kävin tuossa koulun pihalla, kun huomasin taas, että PRT Krev on taas iskenyt jälleen. Ja nyt on sitten harjoittelukoulun aitaa sotkettu ja pantu siihen semmonen PRT-tägi. Ja aika iso sellainen, josta mä voin laittaa kuvan tähän videolle nyt. Se tulee tohon. Se tulee tohon noin. Niin. Tää PRT Grevhän on tuttu töhriä jo mulle entuesta. Mä oon nähnyt sen töhräyksiä niin monessa paikassa. Niin Lainaanrannassa kuin sitten kaupungin keskustassa. Siis oikeesti, kello on 9 illalla ja vielä on näin valosaa. Se tarkoittaa sitä, että kesä alkaa lähestyä. Ja mä menen kohta nukkuun ja mä menen valosella nukkumaan. Niin. Näin se. Päivä on pidentynyt valtavasti. Kohti kesää siis mennään. Joo. Tää My Day alkaisi olemaan tässä. Sori kun mä en kauheasti pystynyt kuvaamaan tapahtumia, koska oli sellaisia tapahtumia, mitkä oli salassapitovelvollisia. Joten sen takia mä en niitä pystynyt kuvaamaan. Mutta joo, tää oli tällainen sunnuntai. Laita peukut ylös, tilaa kanava, seuraa Instassa, näin seuraavassa videossa. Moikka!